On jännä huomata, mikä vaikutus kimpassa tehdyillä kilpailija-analyysillä on. Yhtäkkiä käynnistyy uudenlainen ajattelu. Suuri osa henkilöstössä ei ole läsnä keskusteluissa, jossa myynti ja tuotekehitys arvioi kilpailijoita. Moni elää sisäisessä kuplassa, jossa ei ole aavistustakaan kilpailijoiden toimista. Kun ei tiedetä, ei reagoida. Eilen pidimme digiworkshopin, jossa koko henkilöstö analysoi kilpailijoita useissa ryhmissä. Todella monta lamppua syttyi. Olivat tosi innoissaan, kun ymmärsivät, että voimme voittaa kilpailijat. Jo samana päivänä alkoi uudenlaiset keskustelut käytävillä. Tieto voi lisätä tuskaa, mutta niin se myös lisää innostusta ja merkityksellisyyttä työhön. Pitää tarjota asiakkaille parempaa kuin kilpailija, niin päästään hintakilpailun bulkkinurkasta.